Call Centeri Demokeitassa ollaan jälleen kerran. Nyt ollaan tosiaan päästy lähipeliosuudelle, eli vetsimailoihin. Mä oon oppinut ihan hirveästi täällä ja nimenomaan täällä on tarkoitus, että opitaan mailoista mahdollisimman paljon. Näin ollen jälleen kerran tuttu kolmikko mukana. Meillä on Pasi, Anssi ja Jukka. Te löitte just vetsimailoilla, kertokaas vähän. Joo, mä voin aloittaa siitä yksinkertaisesti, että tää mikä sulla on kädessä, niin ei ole vetsimaila. Okei. Okay. Se on rauta 9. Joo. Mutta siis, joo, lyötiin vetsimailoilla, eli tämmösillä Wilsonin FG-torvetseillä, eli vetsimailojen yleisesti tarkoitus olla siellä rautamailojen sitten alapäässä, eli siellä sitten käytetään bunkkereissa ja lähipelissä ylipäätään, ja siellä sitten noin alle 100 metristä, vähän riippuen pelaajan lyöntipituuksista. Niin. Ymmärsinkö mä oikein, että myös tää mailla valitaan sitten etäisyyden mukaan, eli sun ei tarvii itse säädellä sitä sun lyönnin kovuutta? No se vähän riippuu mikä on etäisyys ja kuinka taitava pelaaja, mutta toki näitä on siis erilaisia vetsejä, että joillain pääsee pikkasen pitemmälle ja joillain pääsee pikkasen lyhemmälle ja muuta, mutta kyllä siellä jo sitten kun ollaan alle täyden lyönnin matkoilla, niin varsinkin joutuu sitten ihan itsekin osata säätämään sitä lentomatkaa. Mites Jukalla taittui lentomatka vetsimailalla? Vaihtelevasti tietenkin, mutta kyllä tietenkin vähän niin kuin oppinut ymmärtää, mikä näiden idea on, että saisi palloa vähän ilmaa ja pysähtyy ehkä suht paikalla, jos saisi sinne perille asti viheriölle. Mutta kyllä mä uskon, että Pasi voisi kertoa vähän enemmän vielä, vähän tarkemmin näistä mailoista. Miten? No kerropa Pasi, kun sä lähdet ammattilaiskentälle esimerkiksi, niin kuinka tarkkaa se, että mikä vetsimaila nyt on käytössä? No se on tosi tarkkaa tietysti, että näissä on niin kuin erilaisia kulmia, jos mä saan sitä Jukan mailaa niin kuin näyttää. Eli täällähän on niin kuin olennainen ero, on tällainen mutikka täällä takana. Tätä sanotaan bounceiksi. Eli se on esimerkiksi hiekkalyönnissä tai jos on märkä maa, niin siitä on hyötyä, että sitä on enemmän se maila ja niin kuin haukkaa sinne maan sisään niin paljon. Ja niitä voi sitten vähän niin kuin olosuhteiden mukaan vaihtaa. Sitten toisilla pelaajilla on silleen, että ne mieltyy tietynlaisiin, niin ne pitää aina sen saman. Ja sitten ne vaan soveltaa sitä eri tilanteissa. Mutta näistä Wilsonin FG Tourista, mitä me nyt lyötiin, niin kyllä tässä niin kuin huomaa, että on perinteitä. Että Wilson on vanha perinteinen merkki ja ne on edelleenkin Tourilla mukana. Ja tulee niin kuin näiden huippupelaajien tuotekehitystaito, niin se näkyy, että onhan nämä ihan viimeisen päälle vehkiä. Jukka, mä kysyn sulta vielä lopuksi. Oot sä semmonen, joka valitsee mailan mukaan vai oman lyöntikovuuden mukaan? No, niin paha kysymys. Kyllä mä, siis, se on oikeastaan se, yritän katsoa paljon matkaa viheriölle ja sen mukaan sitten valitsen mailan. Että mä en osaa niin sitä omaa lyöntikovuutta niin hirveän hyvin vielä säätää. Lyönti on vakio. No yritän pitää suht vakiona. Tietenkin täyttä voi aina huitoa, että totta kai joku säätö pitää olla, mutta enemmän kuitenkin vielä tässä vaiheessa, varsinkin jos vähänkin kauempana ollaan, niin peruslyöntiä vaan. Nyt meillä on tosiaan Golfcenterissä otettu lähipeli haltuun ja nyt lähdetään tosiaan itse asiaan, eli puttaamaan.